Oi, meikä on palannut. I am back. Ja tilbaka. Ich bin zurück. Kyllä. Olen tullut jälleen unboxaamaan nauha laatikoita. Mähän olin tuossa, mulla oli live-lähetys, joten se tarkoittaa sitten, että mä en ole viikkoon, mulla on ollut viikon tauko unboxaamisesta. Ja varmaan teki ihan hyvää, koska niin kun A oli niin helvetin kuuma, oli helvetin muista hellettä ja muutenkin oli vähän sellainen veto pois ehkä unboxauslaatikoiden avaamisessa, mutta ei se mitään. Nythän olen levännyt ja olen valmiina taas koitokseen. Hei, semmonen pari ilmoitusluontoista asiaa, että monet on varmaan huomannut, että mun kanavalle on ilmestynyt mainoksia. Siis mä aktivoin tuossa YouTuben mainostoiminnon. Pyydän anteeksi, minä jos kukaan inhoan mainoksia, mutta niin kuin kuitenkin ajattelin, että ne kannattaa aktivoida, koska siis mä saan siitä rahaa kuitenkin. Mä olin tässä viikossa tienannut jo 44 dollarisenttiä, että kyllä se kannattaa, mutta siis mä oon ihan tyytyväinen, jos mä saan vuodessa vaikka pari videoa ostettua näillä mainostuloilla. Eihän se nyt, en mä nyt siitä pysty niin kuin eläköitymään näillä vielä, mutta niin kuin kuitenkin koittakaa ajatella näitä mainoksia sellainen tukena tälle kanavalle, että kun te katselette tai kun te klikkaatte niitä, niin se on aina niin kuin plussaa meikäläiseen. Että niin kuin pyydän nöyrimisti anteeksi, mutta selitin nyt kuitenkin, miten se tilanne on. Ja toinen juttu, meikäläinen löytyy nykyään Instagramista myös, että mä postailen sinne kaikenlaisia valokuvia, jotain hassuja juttuja sinne, eli videospace.fi Instagramissa käyttäjänä, niin menkääpä seuraa sitäkin tiliä. Jees, mutta joo, enough talk, nyt aletaan unboxaamaan. Mullahan on siinä tietysti tuttuun tapaan Turunmaan just laatikko hollilla. Jees, okei, oho, nyt näkyy jo vähän liikaa. Noniin, hei, mehän aloitetaan aika vauhdikkaasti sitten. Täydellinen tuhoase. Frank Chagarino, Brian Guinness. Oi, Egmont-filmin julkaisu ja lievästi homoeroottinen kansi on heti tässä niin kuin hollilla, kyllä. Miehet ilman paitaa ja pyssyjen kanssa, kyllä. Ja mä tykkään siitä tässä takakannessa, kuten joku tuolla videospacessa nokkilinkin pääsi jo tästä huomauttaa, että täällä lukee takakannessa Frank Fagarino. Eli nämä videokannenkin tekijät on varmaan huomannut, että joo, tää on vähän tämmönen homohtava kansi, niin pistetään Frank Fagarino, pistetään sitten tänne vähän niin kuin vittuiluksi sinne. Mutta joo, siis Egmontin julkaisu tosiaan on kyseessä ja pahoin leikattu kasetti, että 7,5 minuuttia peräti, mitä tästä puuttuu, on kyllä niin kuin elokuvatarkastama on naksassut kyllä aika tuntuvasti. Ja siis elokuvahan on mitä mainio, mulla löytyy nimittäin Imagen Jenkki DVD tosta, mikä on leikkaamaton. Ja tässähän on tämmöstä niin kuin 90-luvun tyyli, niin kuin aitoa kunnon veripussia ammuskelua, ja niitä on kyllä paljon tässä, että niin kuin ehdottomasti suosittelen tätä elokuvaa kyllä, jos olet 90-luvun actionin ystävä, ja jos tämmöiset science fiction Terminator-kloonit iskevät, niin tässä on kyllä mainio leffa sitten, mutta vain siis leikkaamattomana. Tällä ei oikeastaan, ei kauheasti ole kyllä mitään virkaa tällä Egmontin kasetilla, mutta kuitenkin mennään eteenpäin. Sitten mulla on tässä Corey Haim ja Corey Feldman, eli Two Coreys, ja tää on Natural Lampoon's Sekopoltsi sukelluskoulussa, eli oikealta nimeltään National Lampoon's 2 Scuba School. Joo, täällä oli muuten muistaakseni joku useampikin englanninkielinen nimi, mutta niin kun mennään nyt täällä National Lampoon's Scuba Schoolilla sitten. Eli tässä tosiaan Corey Feldman ja Corey Haim esittää tää joku tämmönen National Lampoon's crazy komedia. Tätähän en ole nähnyt, mutta se mikä tekee tästä mielenkiintoiset on just niin nämä Two Coreys sitten, että tätä ilmeisesti toista ainakin käytettiin hyväksi sitten siellä Hollywoodissa, joku pedofiili baskiainen käytti hyväksi sitten. Ilmeisesti siitä johtuvasta masennuksesta sitten, tai jotain niin kuin tää Corey Haim sitten, tappoko se itsensä vai ottiko se joku yliannostuksen vai mitä, mutta niin kuin traagisesti siinä kävi, että jos näette jotain tämmöisiä saakelin pedofiileja, niin suosittelen ilmoittamaan poliisille kyllä näistä henkilöistä tai ottamaan oikeuden omiin käsiinsä sitten, jos siltä tuntuu, jos haluaa olla vähän niin kuin Ronsoni.
Mutta joo, tosiaan niin tästä en sen enempää tiedä kyllä tästä leffasta, mutta vaikuttaa kyllä niin kuin justiin tämmöisestä seksifantasiosta kärsivä Sam Carver on CIA:n huippuagentti, meistari, sukeltaja ja valehteleva opportunisti. Mutta siis joo, varmaan takuu varmaan greitsi sekapoltsi komediaa sitten. Ai saatana, ui, Oliver Grunier! No niin, nyt mä niinku muistan sanoa sen oikein. Mä viimeksi sanoin sen väärin, mutta Olivier Grunier, sanotaanko se Grunier vai onko se vaan Gruner, en tiedä. Mutta niinku tässä on taas Oliver, The World Champion Kickboxer-elokuva, näyttelijä Oliver Grunierin taas tämmönen cyborg-elokuva. Tässähän lukee heti Nemesis, on niinku tunnetumpi filmi Oliver Grunierilta. Niin tässähän sitä olisi taas sitten, että Oliver Grunerin Kyberg Actionissa. Mä en muista yhtäkkiä, onkohan mä tätä nähnyt. Kyllä kaiken järjen mukaan mä oon kyllä nähnyt, koska näähän oli kovaa valuuttaa silloin 90-luvulla nämä cyborg-toiminnat sitten. Että, ja yleensäkin toimintafilmi hyllyllä asioimme ahkerasti kyllä, joten ihmettelisi sen nähnyt, mutta ei sitä ainakaan mitään kyllä kauheasti jäänyt mieleen sitten. Mä en ainakaan löytänyt mitään tietoa, että olisikohan tätä leikattu. Missään mun listoilla ei ollut mainintaa automatikista, eikä ollut kyllä Elonetissäkään, joten olettaisin näin, että tää saattaa jopa olla elokuvatarkastamon hyväksymä leikkaamattomana K16 sitten niin kuin videolla. Mutta joo, en tiedä sitten, onko tämä parempi kuin täydellinen tuhoase, mutta noin niin sama aihe siinä ainakin näyttää olevan kyllä. Täytyypä joskus katsoa tämä. Voit pitää oikeastaan semmoisen, voisi vaikka niinku tehdä live-lähetyksen, niin kuin 90-luvun cyborg actioni, se olisi kyllä kova live-lähetys. Mä vähän veikkaan kuitenkin, että se keskeytetään heti kesken, kun jos mä vaikka pyörittäisin vaikka siinä niinku Project Shadow Chaser 2, eli siis tämä oli, mä unohdin sanoa sen oikein nimen, tai sitten vaikka jotain American cyborgia, niin vittu se varmaan heti vedettäisiin poikki kyllä YouTube-tekijänoikeus. Algoritmi sen verran toimii kyllä, no, mutta katsotaan. James Belushi, Linda Hamilton, kohtalokas kaksoiselämä. Aha, niin joo, okei, mikäs tää tämmönen on? Selkäkarvat nostattava trilleri menestyy elokuvien käsikeinottaja vaarainen suhja ohjaajalta. Joo, Lauren palkkasi Tomin suojelemaan itseä pahimmalta viholliselta, häneltä itseltään. Aikamoista. Oi vitsi. Päivisin Lauren Parker, Linda Hamilton, on arvostettu psykologian professori. Öisin hän on mustaan nahkaan puettu viettelevä seksipommi. No niin, kuulostaa hyvältä. Sarah Connor tekee tämmöstäkin. Joo, no mutta siis joo, varmaankin tämmönen 90-luvun, tyypillinen 90-luvun puolivälin eroottinen thrilleri kenties on kyseessä tässä, että se nyt ei välttämättä genrenä ole kyllä meikäläisen niin kuin lähimpänä sydäntä, mutta niin kuin anyways, on niillä aikansa ja paikkaansa, mutta niin kuin, tosiaan en sen enempää osaa tästä selittää, koska en ole sitä nähnyt. Sitten oi. Dolph Lundgren. Se on aina uijuijuin arvonen henkilö kyllä. Ja shooter salaampuja. Joo, olen nähnyt varsin keskinkertainen Dolph Lundgren elokuva. Ja lienee kans tämäkin on leikkaamaton kyllä, ettei tässä mitään kai kauheasti ollutkaan sitten mitään leikkaamisen arvostakaan. Valtataistelu, korruptio, murha. Michael Dane voi pelastaa vain itsensä. Okei. Okay. Eli tämä on joku semmoinen toimintatrilleri sitten niin kuin on tämä. Ja onko tämäkin? Tämä on kaikki ollut tähän asti vuodelta 1994. Katsotaan vielä tämä sekopoltsit. Tämä oli 93, mutta nämä kaikki onkin ollut 94 vuoden filmejä muutkin. Joo, shooter kyllä. No, eipä tässä nyt mitään kauheasti kotiokirjoitettavaa ollut tästä filmistä, mutta niin kuin kyllähän se aina Dolph Lundgren, kun on pääosissa, niin onhan se aina jo hyvä perusteltu syy kyllä katsoa elokuva kuin elokuva. Joo. Mutta tietysti, jos mun pitäisi sanoa Dolph Lundgrenin paras filmi, niin se saattaisi olla joko Rocky 4 tai sitten Universal Soldier tai mitähän se on. Villi Pako, eli siis Joshua Tree, ja on sillä hyviä. Showdownin Little Tokyo tietysti on erittäin hyvä, mutta sanotaan nyt, jos pitää valita Dolph Lundgrenin paras elokuva, niin mennään Rocky 4:lla. Se on turvallinen valinta kyllä.
Hotspot, kuumat paikat. Joo. Dennis Hopper-elokuva. Vai oi niin, en mä tiedä, että Dennis Hopper on ohjannut elokuvia, mutta nyt tiedän. Don Jones, ei kyllä mä sen tiesin, että oli, se on ohjannut elokuvia, mutta niin kuin en tiennyt, että tämmöistä elokuvaa se on ohjannut. Don Johnson, Virginia Madsen, Jennifer Connelly, aika kova näyttelijäkaarti tässä. No, mistähän tässä mahtaa olla kyse? Vuosi on 90, kun se on tehty. Ja seksi koituu Harryn kohtaloksi. Tarttuuko sitä HIV vai mitä siinä tapahtuu sitten? Joo. Harry Maddox on miehinen mies, joka pitää rahasta ja naisista enemmän kuin olisi tarpeen. Hän saapuu uneliaisen pikkukaupunkiin ja ryhtyy auton myyjäksi. Ensin Harry eskee silmänsä autokauppian nuoreen konttoristiin, jossa häntä viettelee kaunis ja viettomuus. Sitten kuvan astuu autokauppian vaimo, joka on kaikkea muuta kuin viaton. Nainen saa Harrysta pakkomieltään ja pien Harry huomaa olevansa valheiden kiristykseen intohimon verkossa, josta ainoa pakokeino tuntuu olevan murha. Elikkä trilleri, eroottinen trilleri ilmeisesti. Mä veikkaisin, että joo, Jennifer Connelly on varmaan se tytär sitten, ja Virginia Madsen on varmaankin sitten se mutsi varmaan. Ui, siinä on ihan hyvä naise kyllä, joo, ei siinä mitään kyllä. Don Johnson lykästi tälläkin kertaa tässä naishommissa, mutta onhan se ikävää sitten, jos sut kiristetään murhaamaan joku. Joo. Riittävä todiste. Bonnie Bedelia, Will Patton. Bonnie Bedelia, se taisi olla se Bruce Willisin muija tuosta Die Hardista, joo, jos en väärin muista. Niin, kun Gwen Warwick Bonnie Bedelia ensimmäisen kerran julisti tuomion, hän teki sen lyhyesti. Kuoleman rangaistus ilman valitusmahdollista miehelle, joka kylmäverisesti oli murhannut vaimonsa ja tämän rakastajan. Bla bla bla, jotain. Judicial Consent on tämä elokuvan alkuperäinen nimi ja vuodelta 1995 trilleri. Ei mitään niin kuin meikäläisen kauheasti vetoa, vaan kyllä tuntuisi olla. Siis tämmönen, jos mä olisin vuokraavassa nähnyt, niin ohittaisin sen kyllä niin kuin aika. En varmaan edes katsoisi takakantta kyllä. Sen sijaan, tämän varmasti katsoisin takakannen kyllä. Jeff Wincott, yhden miehen iskuryhmä. Taekwondon maailman mestari vastassaan ammattiterroristit. Oi, Kurt Andersonin ohjaama. Ja mikä se oli oikea nimi? Open Fire. Joo, hei, tää jostain mä muistan tän. Tää oli varmaan leikattu. En nyt mene pistämään päätäni pankiksi, mutta niinku, jos te hei niinku haluatte niinku leikkaustietoja, niin mä yritän tuonne Videospaceen, eli videospace.fi, mihin mä näitä leffoja lisään, menkää katsomaan, niin mä siellä yritän joka filmiin, mistä mä tiedän, niin lisään myös niinku leikkaustiedot, että katsokaa myöhemmin, kun Open Fire tulee, niin mä päivitän sinne, että oliko tää leikattu vai leikkaamaton. Ainahan välttämättä tietoa ei ole saatavilla, mutta mulla on aika hyvät listat kyllä tossa, että niinku, kyllä se kattaa varmasti niinku 90% leikatuista kaseteista, mitä niin kuin löytyy, niin varmasti löytyy myös leikkaustiedon. Ja jos ei siellä ole, niin pistäkää ne vaikka viestiä, että voiko joku kertoa, onko tuo leikattu vai leikkaamaton. 16 miljoonaa ihmistä pantti vankina. Aha. Ammattiterroristien eliitti valtaa Martison Industriesen testaan Sunny Valleyssä. Yhdessä tunnissa ovat yrittäneet tehdä maailman vaarallisemman aseen. 10 miljoonan dollarin arvosta hiomattoman timotteja tai panttivankeja tapetaan 10 minuutin välein. Tai tunnin kuluttua tehdas räjähtää ja koko Los Angeles kuolee hermokaasuun. Oi, vaikuttaa kovalta. Alec McNeil, entinen FBI-agentti, on yhden miehen iskuryhmä. Teräksen kovaa toimintaa rautahermoisille. Pääosissa Jeff Wincott, Taekwondon maailman mestari. Onkohan muuten Jeff Wincott sukua Michael Wincottille? Siis Michael Wincott on tää äijä, mikä monesti on hyvissä leffoissa näytellyt pahista, esimerkiksi Strange Daysissä ja sitten tuossa Crowssa. Ja sillä on saanut aika möreä ääni kyllä, mutta niin kun kysymys kuuluu, onko Jeff Wincott sen veli tai jotain sukua? Pistäkää viestiä jos tonne kommentteihin, jos tiedätte. Tai pistäkää muutakin viestiä, mä tykkään kommenteista. Ne on hauskoja. Joo, mutta joo, tämmönen todennäköisesti leikattu ja tämmönen Die Hard-klooni sitten, mutta niin kuin nää on aina, niissä on omat tunnelmansa kyllä. I like it, älä. Frank and Jesse, Rob Lowe, Bill Baxter, no niin, siinä on kovat lännen karjut sitten samassa elokuvassa. Todelliset legendat eivät kuole koskaan. Frank ja Jesse, kovimmaista kovimmat. Yli 100 vuotta heidän kuolemansa jälkeen kaikki vielä tuntevat heidät nimeltä. Sisällissodan runtamaan maastoon saapuu yksinäinen ratsastaja ja palkkamurhaaja. Hän ilmestyy Jamesin farmille tekee työnsä. Ainoat elonjääneet ovat
ovat tota, niin, Frank ja Jesse, legenda alkaa. Frank ja Jesse on eeppinen lännen tarina aikansa suurimmista lainsoittamista. Länkkärinen renessanssiajan helmi. Eli viittaakohan tämä takakansi teksti sitten länkkärin renessanssiaikaan, niin kuin 90-luvun alkua, kun tuli Clint Eastwoodin hieno elokuva Armoton, Unforgiven, joka vähän niin kuin sitten uudisti niin kuin länkkärin genreä kyllä. Ja toi 80-luvulla oikein ei tehty kauheasti länkkäreitä. Se meni niin kuin muodista pois silloin 70-luvun alkupäässä sitten, niin kun, se oli vähän niin kuin loppuun kaluttu genre, ja 80-luvulla hyvin vähän tehtiin länkkäreitä, mutta niin kuin Clint Eastwood uudisti tämän yhdellä elokuvallaan, siis Unforgiven, ja uudisti sitten tota koko western genren sitten yhdellä heitolla. Ja se on kyllä oikein mahtava leffa kyllä, Unforgiven, että niin kuin jos et ole nähnyt ihmeessä ja tykkäät länkkäreistä, niin katsokaa se ihmeessä. Mutta tämä voi myös olla niin kuin vuosi on 94, action western on genre, niin tämäkin voi olla sitten myös ihan hyvä katsomista. Minä pidän lännen elokuvista kyllä. Ei se nyt välttämättä, kyllä mä enemmän tykkään science fiction ja kauhuvilmeistä, mutta kyllä lännen filmi, kyllä, niin se on hyvä. Niitä on mukava katsella. Hyviä länkkäreitä. Tarkoitus pyhittää keinot. Cliff de Jong, Robert Beltman, Jamie Rose. Okei, mikäs tää tämmönen on? Toiminta-elokuva, Crackdown. Tuttu nimi jostain. Mutta tota, huumekuningas Don Castillo saadaan kiinni perussa ja omapäinen DEA-agentti Sean Broderick lähetetään hakemaan hänet Miamiin oikeudenkäyntiä varten. Bla bla bla. Joo, bensa loppuu ja poliisit joutuu pysäntämään autiolla huoltoasemalla. Se on ansa, Castillo pääsee karkuun. Nyt Broderick ja Delgado on tuntema toimien keskenään, niin, ainakin niin kauan, että saavat Castillon jälleen kiinni. All right, eli tämmönen toiminta-elokuva. Pituus on mukavasti vain 83 minuuttia, että sen jaksaa katsella vaikka päällään seistä. Ai ai. Ja sitten, ui, kaikkien elokuvafanien niin kuin suosikkielokuva, ai saatana, Mortal Kombat 2 Annihilation, kyllä, varaudu uuteen taisteluun. Ai, vittu mitä paskaa, ai satana, mitä paskaa satana. Itse asiassa tota noin, niin Mortal Kombat varmastikin ei kaipaa esittelyä, siis kyseessähän on videopelifilmatisointi, joka on Paul Andersonin ohjaama, jos en väärin muista. Mutta niin kuin Mortal Kombat ensimmäinen onkin kyllä ihan ok leffa. Siis se on tämmöinen niin kuin kamppailuelokuva, toiminta-elokuva vähän Bloodsportin tyyliin, paitsi tässä on niin kuin yliluonnollisia hahmoja sitten. Ja hienosti tehty kaikkia juttuja siinä Mortal Kombat 1. Aina mikä huolenpuolen mun mielestä Mortal Kombat 1 on, koska sitä on tehty PG-13, niiden olisi ehdottomasti pitänyt mun mielestä tehdä R-rated-elokuva, koska niin kuin Mortal Kombat on legendaarinen verisyydestään, siis niin kuin tämä peli siis on äärimmäisen verinen, ja siinä on nämä fatality-movit, että päitä revitään irti ja sydämiä, niin se olisi ehdottomasti tätä kuvastoa pitänyt kyllä löytyä elokuvastakin. Mutta se on ihan mukiin menevä toiminta-elokuva. Mutta tämä kakkonen, tämä on kyllä niin hirveä kalkkuna kyllä, että niin kuin, tämä pitäisi kyllä oikeastaan katsoa uudestaan. Siis nämä tehosteet on ihan vitun paskoja, kaikki näyttelyt on ihan vitun paskaa, ja juoni on ihan paskaa, kaikki on paskaa, että niin kuin, siis mitä vielä odotat, että no niin, kannattaa tämä niin kuin katsoa, jos olet huonon elokuvan ystävä. Joo, mutta siinä on Warnerin myyntikasetti, ei varmasti ole minkään arvoinen, mä heitän sen tonne tota noin, niin uudet myyntikasetit jätelaatikkoon, nyt, ei osunut, voi. Jep, mennään eteenpäin. Quick, kaunis ja vaarallinen. Ui, Robert Davi ja Jeff Fahey. Tia Carrera, no niin, tässähän on ihan tota noin, niin kunnon näyttelijäkaarti sitten. Mutta niin kuin mä en tiedä, kuka tämä muidu on tässä. Se ei ole ainakaan Tia Carrera, mutta katsotaan, löytyisikö. Kyllä löytyy Tia Carreran kuva. Takakannesta. Hän on nuori ja kaunis, mutta hengen vaarallinen. Tarpeellisia ominaisuuksia, kun taistelee henkeensä puolesta. Quick, kaunis ja vaarallinen on säännimätöntä toimintaa. Pääosassa vahva kaarti Jeff Fahista ja Robert Davin. Joo, eli tää on joku tämmönen takaajo thrilleri toimintaviritelmä sitten, missä on tota no, niin siinähän se Tian kuva on sitten. Oi, se on kyllä. Se on tota Showdownin Little Tokyossakin. Oi, se oli kyllä hyvä niin. Mutta joo, tätä elokuvaa en ole kyllä nähnyt, mutta niin kuin 92 vuodelta tämä toimintatrilleri sitten on, että niin kuin, kuka tietää, onko hyvä, en tiedä minä ainakaan, mutta niin kuin, hyvät näyttelijät aina
Ah, tämän mä oon nähnyt, tää on hauska. Hangfire, eli helvetti on irti, John Michael Vincent on pääosissa. Ja Japhet Kotto, kyllä, Brad Davis. Juu, George Kennedy, hyvät näyttelijät jälleen kerran, kyllä. Ja vuodelta 90 ja 86 minuuttia pituus ja toiminta on genre. Neljän mailin päässä uuden Meksikon valtion vankilasta tapahtuu ketjukolaria ja myrkkyrekka räjähtää. Tappavat kaasuvat ovat tulossa tuulen mukana kohti vankilaa ja se on evakuoitava välittömästi. Syntyy kaos, jonka aikana osa vangeista pääsee pakoon. He seuraavat erittäin raakaa sarjamurhaajaa Kutneria ja ottavat haltuunsa pikkukaupungin lähellä rajaa. Kun sheriffi Leitan tajuaa, että hänen vastavihitty vaimonsa on panttivankien joukossa. Hän aloittaa oman verisen sotansa Kutneria vastaan. Muistaakseni tämä oli kyllä oikein hyvä toimintafilmi. Tai siis oikein hyvällä mä tarkoitan semmoinen, että miellyttävä katsoa. Niin kuin semmoinen kolmen, ehkä jopa 3,5 tähden elokuva. Mutta niin kuin, tämä ehdottomasti kyllä kaipaisi vähän virkistystä, muistin virkistystä, koska en nyt muista sitten, niin kuin, mikä tästä teki hyvän. Mutta semmoinen muistikuva tuolla mun aivosopukoissa on, että tämä olisi ollut ihan jees. Hangfire ja Japhet Kotto, se on kova, erittäin kova jävä. Ja kovista jäbistä puheen ollen, olkaas hyvä kuulokin, Rutger Hauer, oi, Rebecca de Mornau, hyytävää peliä, ei todistajia, ei todisteta, ei pakopaikkaa, ai, Rutku, siis niin kuin Hervannassa sanottiin, hervantalaisitte Rutger Hauer, sitä sanotaan Rutkuks, niin Rutkun vilmit oli kyllä aina sillain, mitä mentiin vuokraamoon kattoon, että niin kuin Pitää kyllä nähdä Rutkua, mutta en muista, onko mä tätä Rutkua nähnyt, mutta siis tämähän on joku tämmönen vähän tämmönen vainoja elokuva, että tämä pariskunta ajaa jonkun poliisin yli sitten, ja sitten pari vuotta myöhemmin Rutku tulee maisemiin, ja sitten alkaa kyseleen, tai se kiristää työpaikkaa tältä äijältä sitten, ja sitten niin kuin, viittu, mä tiedän, että te ajoitte poliisin päälle. Sitten tämä äijä Rutku alkaa muutenkin terrorisoimaan, ja lopussahan sitten tietysti joudutaan turvautumaan kättä pidempään sitten. Mutta siis tämmönen 90-luvulla tyypillinen tämmönen kotiin tunkeutuja jännäri. En muista sitten, oliko tämä hyvä vai huono, mutta kyllä suosittelen jo sen takia, että siinä on Rutku Rutger Hauer kyllä sitten, että käykääpä tsiikaamassa. Sitten jotain paskaa. Rapa Nui. Pääsiäissaaren salaisuus. Joo, mikäs tää tämmönen on sitten? Ketäs tässä? Tanssii susien tuottajan kanssa. Tuottajan uusin menestys. No juu, ei taida olla ihan niin tuottaja. Niin kova menestys kuin sitten tää Kevin Costnerin filmi. Tää on näköjään tuottanut. Produced by Kevin Costner. Kevin Reynolds on ohjannut. Eikö tää ole Eikö Kevin Costner oli ohjannut Tanssii susien kanssa, joo. Tai onko tämä vähän saman tyylinen sitten? Mitä todella tapahtui Pääsiäissaarella? No okei, se on itse asiassa kyllä semmoinen tosi mielenkiintoinen kysymys. Eihän sitä tarkkaan vielä tänä päivänäkään oikein tiedä, että nämä tyypit, jotka oli Pääsiäissaarta asutti, niin ne jostain syystä rakensi näitä tämmöisiä isoja naamapatsaita. Ja sitten jostain syystä se saari vaan hylättiin sitten, että siellä ei ollut enää asukkaita. Epäillään, että ne joutui muuttaa sieltä pois, koska ne oli niinku hakannut kaikki metsät sitten matalaksi. Siellä ei oikein enää ollut siis semmoista, niinku, tiedätkö, no siellä ei oikein kasvanut enää mikään sitten. Että niinku sitä epäillään, että sen takia ne joutui muuttaa sieltä pois. Mutta niinku, se on mielenkiintoista. Nää, vieläkin nämä patsaat kyllä sitten niinku, ruokkii ihmisten mielikuvitusta, että minkä takia ne teki just tommosia naamapatsaita sitten, että kenties aliensit on tullut siellä. Kenties ne teki ne naamapatsaat niin, että aliensit näki ne avaruudesta ja sitten ne vei mukaansa kyllä koko Pääsiäissaaren väestö. Who knows? Kenties Rapa Nui -elokuva kertoo alienseistä, siis UFO-olioista. Ui, se olisi kyllä hyvä, se olisi kyllä niin hyvä. Jep, kaupunki Cowboat, City Slickers, Daniel Stern, Billy Crystal, Bruno Kirby. Mä oon nähnyt tämän leffan, tää oli semmonen ihan semikatsottava, hyvän tuulen tämmönen komedia-elokuva. Jack Palance näytteli tätä vanhaa äijää, se onkin leffan kyllä parasta antia. Jack Palance, hän on tuttu kovanaama. B-luokan elokuvasta 70-80-luvuilla kyllä, mikseipä 60-luvullakin kyllä, mutta tässä se näyttelee juuri itseään kyllä, että se on semmonen
kovanaama cowboy, mikä heittelee elämän viisauksia näille City Slickersille sitten. Joo. Muistaakseni, niin kuin sanoin, niin ihan ok, mutta niin kuin vähän semmoinen filmi, että en mä näitä kyllä mielellään hyllyyn kyllä kerää kyllä tommosia. Anteeksi. Michael Biehn, Nicolas Cage, James Coburn, Charlie Sheen, pelurit. No nyt on kyllä kova näyttelijäkaarti. James Coburnista aina Michael Biehniin, joo. Michael Biehn on siis, niin kuin sitä näkee niin kuin mun mielestä ihan liian harvoin leffoissa, tiedätkö? Se oli Terminaattorissa tietysti joo, mutta niin kuin sitä ei oikein ole, ja tietysti Aliensissa, mutta niin kuin ihmeen vähän sitä äijää näkee kyllä. Mutta tää on hyvä, mukava poikkeus kyllä vähän vaihteeksi kyllä niin kuin nähdä sitä jossain tämmöisessä gambling-elokuvassa ilmeisesti, jännityselokuva, tuotantovuosi 1993. Joe Donan on ammattihuijari, hän suunnittelee keikan, tekee diilit ja hoitaa homman kotiin. Useimmiten poka ei edes ehdi tiedä Oharista. Mutta sitten puhallus laukee käsin ja Joe päättää selvittää, mikä meni vikaan. Hän tekee sen ainoalla osamalla tavalla, huijaamalla. Mitäs Nicolas Cage näyttelee tässä? Nicolas Cage, onko se? Se on varmaan taas joku over the top äijä toivottavasti, koska Nicolas Cage on siinä parhaimmillaan kyllä. Onko tossa Nicolas Cage? Joo, näköjään sillä on tuolla aurinkolaisten viiksten heti tunnistan. Joo, mutta ehdottoman siis en ole nähnyt ja mielellään kyllä katson kyllä tommosen. Pelkästään näyttelijäkartin takia. Sitten mulla on joku tämmönen, lemmenjuoma 9, tippa ei tapa eikä ämpäriin huku. No niin, siinä on lainattu Irvinin biisin sanotuksia tähän takakanteen, mikä ei huono asia sinänsä. Taika Uuta, joka taatusti tekee riippuvaiseksi. Lemmenjuoma numero 9, raikas ja railakas rakkauskomedia, joka todistaa, ettei tosi rakkaus löydy pullon suulta. Okei, okay. No joo, okei, okay. En ole nähnyt, I don't know, I don't care. Mennään eteenpäin. En vitti tuhlata koko teidän päivää tällä videolla, enkä itseni videolla sitten puhumalla filmeistä, mitä en ole nähnyt, mitä ei yhtään kiinnosta. Alexandra Ball, Mark Marut, Johnny on paha poika, hyvin paha, pahan tarkoitus. Mikäs tää alkuperäinen nimi on sitten tässä, en mä näe sitä, Pierre David on tuottanut, eli Pierre David on tuottanut myös Scanners-elokuvia, että tää taitaa kyseessä sitten olla niin kuin kanadalaiselokuva, mitä todennäköisimmin. The Paper Boy on elokuvan alkuperäinen nimi ja valmistusvuosi 1994. Johnny on reipas naapurin poika, hymyilevä ja avulias, ruskeat silmät ja pisama posket. Ammatiltaan hän on lehdenjakana, hän harrastuksena on murha. Okei, okay. No sehän on mukava poika sitten, se semmoinen, David. Ei kun Johnny, joo. No, mutta juu, en ole nähnyt, mutta koska tämä on kanalainen, se tekee sitä jokseenkin aavistuksen ehkä kiinnostavamman, kyllä. Jep, jep. Väkivallan iltapäivä. Brian Dennehy. Hän valehtelee, varastaa ja tappaa. Kuka voi pysäyttää hänet? No en tiedä, kyllä niin. Kenties tämä filmin katsominen paljastaa tämän asian sitten. In Broad Daylight. Len Rovan on roisto ja varas ja valehtelija. Vuosikaisia hän on pitänyt Darbyn pikkukaupunkin raitaisessa otteessaan. Kukaan ei ole yrittänytkään vastustaa häntä. Darbyssä Rovan on sana on laki eikä armoa tunneta. Joo, okei. Okay. Brian Dennehy aina vähän kielii siitä, että se saattaa olla TV-elokuva. Brian Dennehyn tosin kyllä näyttelee First Blood Part 1. Stallonen vastustavaa seriffiä, sitten se ei todellakaan ole TV-elokuvalta. Sittemmin se on kyllä tehnyt mun mielestä paljon TV-elokuvia. Tää ehkä voi olla yksi niistä. Mutta joo, en ole nähnyt, en osaa sen enempää kommentoida. Enkä ole tätäkään nähnyt. Vain meri tietää totuuden. Rachel Ward, Richard Crenna. Murha muutti paratiisin helvetiksi. Tämä on vain niin. Neljä ihmistä kohtasi paratiisisaarella. Vain kaksi heistä lähti sieltä hengissä. Mutta Richard Crenna, jännä yhteensattumata. Tässä oli Brian Dennehy, mikä näyttelee Ramboa etsivää seriffiä First Bloodissa. Ja taas tietysti Richard Crenna, joka näyttelee sitten Rambon kouluttanutta Eversti Trautmannia. Että niin kuin mielenkiintoinen yhteensattumata nämä kaksi miestä oli eri elokuvissa sitten peräkkäin, mitkä mä käsittelen tässä, joo. Mutta joo, mä tässä nyt höpisen vaan, koska mä en tästä leffasta itse tiedä mitään sitten, että niin kuin mitä tässä on. Mutta niin kuin ilmeisesti siis 90 vuodelta ja thrilleri, oho, 2 tuntia 39 minuuttia on pituus. Se kyllä vähän kieli siitä, että tää olisi niin kuin joku minisarja, siis sellainen niin kuin, sen kaksosainen sarja, että ne pistetty ne kummakin jaksot niin kuin peräkkäin sitten siihen.
Että niin kun, se vähän kieli siitä, mutta niin kun, who knows, en tiedä. Semmonen, ok. No vähän kyllä oli paskalaatikko, sorry siitä, tota noin, niin, että niin kun, tää oli nyt aika lailla tämmöstä Egmont voittosta tota noin videonauhaa, missä ei oikeastaan mitään kauhean kiinnostaa. Paitsi nämä Kyborg actionit, ne oli tietysti kiinnostavia, mutta niin kun ei todellakaan mitään harvinaisena oikeastaan voisi heittää suoraan vaikka romukoppaan. Supersäkissä tänään vedä aseesi, Sabata. Älä vedä käteesi, vaan vedä aseesi. Ui, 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 ui. Ai, Nordic Videon sateenkaarta, legendaarinen kansiformaatti, legendaarinen julkaisija, jonka kaikki julkaisijat, kaikki sateenkaarin nauhat voidaan kyllä laskea niin kuin harvinaiseksi herkuksi tätä nykyä. En usko, että mikään niistä, jos sulla löytyy hyllystä sateenkaarta, niin mikään niistä ei taida olla kyllä alle 20 euron arvoinen. Että kyllä ne on kaikki siis tosi kysyttyjä ja tosi harvinaista kamaa nämä sateenkaaret. Tästäkin mä maksoin 50 sitten tästä julkaisusta, mutta kaikkihan nämä pitää hommata, tiedätkö? Eli Spaghetti Western on kyseessä, italialainen Western-elokuva sitten. Pankkirosvat Sabata ja Mangosta vapaalla, mutta eipä ole kassahoitajakaan enää luottamista. Ja rahanhimo, se kasvaa. No, okei. Okay. No, tää nyt ei ollut kauheasti kertonut tää takakansi tekstiä. Siis pankkirosvat Sabata ja Mangosta vapaalla, mutta eipä ole kassanhoitajakaan enää luottamista. Mitä toi lause niinku tarkoittaa? Tää on ihan tämmöistä niinku puhekieltä, tiedätkö? No, tähän siinä nyt oli. Mä katsoin sen leffan, mä en nyt oikein muista, mitä ne on. No, ne oli vapaalla ne rosvot sitten, ja kassahuoltajankaan ei ole luottamista. Niin se on varmaan niinku justiin tää kannen tekstittäjä, ja on varmaan niinku heittänyt justiin jossain hirveässä krapulassa sitten tota noin niin. Päästään tämmösiä loruja sitten tohon, mutta ei se sitä, ei se yhtään kyllä kasetin arvoa pienennä. Jees, siinä on, katsotaas vielä, nauha kyllä näyttää hyvältä, hyväkuntoisen näköinen VHS-kasetti siellä on. Näissähän on hieno näissä sateenkaarissa, tää tarra on tällainen kohtalaisen kookas sitten, että senkin on vähän uniikkia näissä. Jep, Nordic Video AB, Boulevardi 12, 00120, Helsinki 12. Okei. Tää Nordic Video lafka ei taida kyllä enää siinä osoitteessa sijaita, eikä se oikeastaan varmaan sijaitse missään. Vai kuka tietää, onko Nordic Video tätä samaa firmaa enää olemassa, tai niin kuin, onko se sama firma olemassa? Siis todennäköisesti se on muuttanut nimeensä, mutta niin kuin, onkohan joku niin kuin jatkanut sitten, tai onko se niin kuin sama kuin toi Nordic Disc Film sitten? En tiedä, voisikohan se olla, en tiedä. Mutta niin kuin jos joku tietää, jos joku varsinkin on töissä ollut siellä, niin pistäkää jumalauta ihmeessä tänne videoon kommentteja sitten, koska kaikki videojutut kyllä kiinnostaa meikäläistä ja olettaisin, että niin kuin suurinta osaa kyllä niin kuin näistä yli 1000 tilaajasta, jota tällä Videospace-kanavalla on. Mistä tulikin mieleen, että jos te ette ole vielä tilannut minun Videospace-kanavaa, niin tilatkaapa se nyt painamalla sitä tilaa-nappia siitä teidän selain ikkunasta sitten. Tai jos katselette sovelluksesta, niin sovellusikkunasta sitten. Ja hei, kiitoksia kaikille, että jaksoitte katsoa tänne asti. Ja muistakaa kommentoida videoita ja muistakaa mennä sinne Videospace.fi-sivulle ja luoda siellä omia listojanne, koska mua kiinnostaa myös, että mitä ihmisillä on teillä hyllyssä. Siellä on aika laaja valikoima videoa nytten, että sieltä kyllä pystyy naksiin valmiiksi kyllä niin kuin omalle listalle, ja jos ei sieltä löydy jotain, niin te voitte lisätä sen. Se lisääminen on kohtalaisen yksinkertaista kyllä ja kaikille rekisteröidille käyttäjille mahdollista. Kiitoksia. Kiitoksia. Ja se on moro tältä erää. Jee! Yeah.